paikalle. Sebastian Bayerin Euroopan mestaruus on jo varma, mutta hänellä riittää menohaluja vielä 6. kierroksella. Saksalaiselta paineet ovat kadonneet. Tulee hirvittävä loikka. Kamala hyppy tähän vielä kilpailun päätteeksi, vaikka tällä ei lopputuloksen kannalta ole mitään merkitystä, mutta Bayer onnistuu vielä kruunaamaan nämä halli Euroopan mestaruuskilpailut 6. kierroksen hypyllään. 22-vuotias saksalaissotilas vetää nyt kyllä todella hirveän paukun. Pisimpiä hyppyjä koko maailmassa. Täytyy olla yli 8,5 metriä. Näyttää siltä, että mittaa kertyy vieläkin enemmän. 8,71 Euroopan ennätys Sebastian Bayerille. Hurja loikka pituuskilpailun päätteeksi. Suomalaiset olivat tänään sivuroolissa, kun Saksa ottaa kaksoisvoiton ja Sebastian Bayer parantaa kyllä ennätystään mielettömiin lukemiin. 8,71 Euroopan mestarille Euroopan ennätys. Tähän on hyvä lopettaa tämänkertainen erikoislähetys halli yleisurheilusta. Urheiluluudun puolella kuitenkin lisää vielä tunnelmia näistä kisoista. Tältä erää kiitoksia seurastanne ja näkemiin.